Me kutsutaan joka viikko tänne vieras, jonka tehtävänä on esittää ratkaisu johonkin häntä askarruttavan asiaan. Ja tänään vieraana on muusikko ja kirjailija Tommi Liimatta. Tervetuloa. Kiitos. Tommi, sulta tuli nyt rollokirja. Ennen sitä tuli pari jeppiskirjaa. Kyllä. Ja nyt sä asut Helsingissä. Milloin me nähdään Helsinki-kirja? Pari Tamperetta pitäisi kirjoittaa sinne välissä. Okay. Siihen menee oma aikansa. Sitten ehkä vuonna 30 tulee ensimmäinen Helsinki ja se on tietysti pikku viive ihan hyväkin, koska siihen mennessä suurin osa todistajista on jo kuollut. Kuolleiden kanssa on helpompi niin kuin neuvotella muistelmien sisällöstä. Niin ei tule mitään riitoja sitten. Niin, voi ehkä vähän vapaammin keksiäkin niitä juttuja. Kyllä, sanoi hän. Mutta minkä ongelman sä ajattelit tänään meille ratkaista? No, semmoinen alkoholipoliittinen tai oikeastaan alkoholikulttuurinen ongelma, että nuorilla ihmisillä on aikaa alkoholin käyttöön, mutta heillä ei taas ole rahaa. Okei. Okay. Keski-ikäisillä on verrattomasti enemmän rahaa, mutta tuskin lainkaan aikaa. Ei. Koska se on aikaa vievä homma tämmöinen irtiotto alkoholin kanssa ja tämmöisiä niin kuin rokulipäiviä ei oikein voi piettää. Että se on yyteissä heti pihalle. Jos niin tulee. On, jos liikaa niitä tulee ainakin. No mikä tämä ratkaisu tähän sitten on? No teknologia. Totta kai. Joo. Mä nimittäin näin semmoisen uutisen, mikä oli Helsingissä torilla kuvattu. Sen oli järjestänyt tämän tempauksen yleisölle sähköpotkulautafirma ja Helsingin liikenneturvallisuusyhdistys. Okay. Ja siellä jaettiin tämmöisiä promillelaseja sitten ihmisille, että he voivat kokeilla ne päässä, minkälaista sähköpotkulautailu on, koska sehän kuitenkin aiheuttaa paljon onnettomuuksia Helsingissä. Ja kumpi on sun mielestä se ratkaisu nyt, se potkulauta lasit päässä vai pelkät lasit? No lasit tietenkin. Lasit tietenkin. Koska kuten sanottu, niin keskikäisen ja muutenkin työssä käyvän ihmisen elämä on kiihkeä, niin täytyy nopeasti tämä irtiotto hoitaa. Eli kämpillä lasit päähän, vähän kaatuilua siellä, kun tämä nimittäin nämä muuttaa nämä lasit, niitä on eri vahvuuksilla. Joo. 0,5 promille ja 2 promille, ne muuttaa tätä näkökenttää. Niin siellä voi tietenkin tapahtua toivottavasti henkilövahinkoja, ehkä irtaamistovahinkoja, oho, maaliakko meni. Joo. Mutta tässä on olennaista juuri se, että mitä tapahtuukin, aikansa kaatuilee, lasit pois, voi jatkaa työntekoa. Kuulostaa mielenkiintoista. Tekisi jopa mieli kokeilla näitä. Se on mahdollista. Oikeasti. Minä olen tuonut sinulle tämmöiset lasit. Oikeasti. No, laitanko mä ne päähän nyt? No, laitetaan yhtä aikaa, niin ollaan tavallaan niin kuin yhtä aikaa tässä keinotodellisuudessa. Mä kun olen suomenruotsa, niin tekisi mieli laulaa jotain ennen kuin mä laitan ne päähän, mutta ehkä parasta, että ei. No, kato mitä tapahtuu, kun sä oot päässäni. Okei. Okay. No joo. Mä en ikinä saanut lahjoja, onko mä kertonut? Mä olin ihastunut siihen opettajaan. Joo, en kyllä lähtisi potkulaudalla minnekään näittenkaan. Aika mielenkiintoinen. Joo, siis tässä on, jos näitä promillelaseja käyttää kotioloissa, niin säästyy paljon. Ei tutustu uusiin ihmisiin, missä ravintolassa ei tarvitse laittaa meikkiä, pukeutua, opetella käyttäytymään päivää. Joo, totta kai. Ja ei joudu grillitappeluun, ei tarvitse jonottaa taksia ja tämähän olisi varmaan sitten suomalaisille aika hyvä, kun nämä on niin kuin tuttu muotoilu, tämä vähän niin kuin mäkihyppääjän tai laskettelijan lasit, mutta toimisikohan tämä ulkomailla myös? No ylipäänsähän se, mikä suomalaisille on tuttu, eli tämä toisten niin kuin etäisyyden pito toisiin, niin koko maailmahan on oppinut suomalaisiksi tänä vuonna, että on maskin käyttö. Ja sitten kun siihen on totuttu, niin se ei ole enää niin kuin isokaan kynnys, että pannaan tämmöiset lasit päähän, että kun jää silmätkin näkymättä. Voisiko näistä sitten olla niin kuin suomalainen myös vientituote? Suomessa on kaivattu uutta Nokiaa jo pitkään. Mm. No siis Nokia vaan epäonnistui osittain, koska Nokia otti huomioon sen, että meillä on vahvuuksina teknologia. Meillä on vahvuuksina se, että ihmiset haluaa olla toistensa kanssa tekemisissä vähemmän tai ainakin ottaa etäisyyttä. Mutta nämä lasit, jos näistä tehtäisiin vientituote, niin ne yhdistäisi teknologiaan ja yksinäisyyteen lisäksi tämän sekoittelun tarpeen. No niin. Tämä olisi niin kuin siinä mielessä täydellinen. Eli jos meillä on nykyään virtuaalilasimarkkinoita hallitsee Oculus Rift – ja sitten tähän tulisi vielä niin kuin suomalainen Nokia ja suomalainen sekoilu, niin tämä olisi menestystuote. No, Oculus Rift tai sitten Nokia. Ja sitten onko nämä monopoli sitten instrumentaariumilla, jos alkoholilla alkossa, niin se jää nähtäväksi. Niin, ilo silmälle. Kiitos Tommi Liimatta vierailusta. Kiitos.